No joo, siis ensimmäiset golfaskeleet on ottanut tosiaan täällä, mutta sitä ennen tuli otettu aika monta askelta, koska 15-vuotiaana mä vasta aloitin golfi. Ekat askeleet täällä on, paras muisto on ehkä siitä, kun mä mun Marsun kanssa täällä leikin just tämän kyseisen tammen alla. Itse asiassa ihan just tässä tein kirjoista sille esterataa ja silloin sellaiset pinkit valjaat ja Eppu Marsun kanssa tässä sitten leikittiin, kun vanhemmat kävi kentällä pelaamassa. Niin siitä on lähtenyt mun muistot oikeastaan, Aurogolf-muistot liikkeelle. Toki on ollut varmaan ihan siis vaunuissakin, vaunuikäisenä täällä, mutta se on ensimmäinen sellainen kultainen muisto täältä. No joo, siis ehkä en verbaalisesti pysty sitä edes kertomaan. Kyllä se on aika merkityksellinen. Et tosiaan se tarina on alkanut siitä, että mä oon oikeasti täällä Marsun kanssa ollut, leikkinyt. Sitten 15-vuotiaana vasta aloittanut golfin ja rakastunut lajiin. Silloinkaan vielä mä en ikinä ajatellut, että mä pelaisin ammatta ja että tästä tulisi mun ammatti tästä lajista. Sitten tästä tulee ammatti ja sulla on yhtäkkiä mahdollisuus pelata ammattilaiskiertojen kilpailua täällä, niin onhan sillä ihan älytön merkitys. Plus sitten totta kai se, että täällä on hirveästi vielä niitä ihmisiä, ketä mä oon oppinut tuntemaan pienenä lapsena. On ollut oikeastaan mun koko elämän ajan mukana jollain tavalla mun elämässä. Sitten totta kai Auragolf on osa mun elämää. Et ei se ole niin, että golf on osa mun elämää, vaan kyllä se Auragolf on iso osa. No, väyläoppaan kanssa pelataan. Ihan, siis mä pelaan totta kai aina kaikki kisat väyläoppaan kanssa. Jotkut käyttää sitä enemmän, jotkut vähemmän. Mä teen tosi tarkat kirjanpidot aina väyläoppaaseen. Niin kyllä mä uskon, että tässäkin kisassa vaikka tuntee kentän, niin kyllä mä sen väyläoppaan mukaan ihan täysin tuun menemään ja niiden faktojen mukaan. Totta kai sit jos tulee joku epäselvä tilanne, että mietityttää joku tietty asia, että onkohan tonne tilaa lyödä, että tulee joku spesiaali tilanne niin ratkaistavaksi, niin kyllä mä siinä uskon, että kotikenttä auttaa. No täytyy sanoa, että nyt tässä on periaatteessa kaksi oikeastaan kotikenttäkisaa, että myöskin finaali pelataan sitten. Espanjassa on paljon viettänyt Los Naranjoksen kentällä aikaa. Et periaatteessa olisi kaksi tällaista, missä toivottavasti olisi kiva nähdä kotiyleisöä paikan päällä, niin niissä olisi tietenkin kiva myös menestyä. Totta kai nälkäkin on kova näihin, varsinkin tähän Aurogolfin kotikisaan. Et olisi se sinne palkintopallille kiva päästä tässä. No kisas tulee tosi hieno, kovatasoinen, hyvä kilpailu. Sitten totta kai nämä puitteet, mitä täällä on, miksei haluaisi tulla Ruissaloon katsomaan hyvätasosta golfia silloin. Ja olisi se mulle tosi makeeta, jos siellä näkisi, että olisi kotiyleisöä enemmän tai vähemmän tuttuja. Olisi makea pelata.